No niin, nyt ollaan ihan tässä tunnelin suuaukolla. Mitäs teillä olisi tästä kerrottavaa? Tämä on tämmönen oikein hieno muistomerkki, mutta harmittavasti vaan kun tätä on päässyt vähän ränsistymään ja siellä on vuosiluvut 1914-1917. Eli rakennusvuosia alkoi 1914 ja 17 valmistui. Eli 3 vuodessahan tämä tuli tämä reikä tähän niin sanotusti puhkaistua. Ja semmoinen hieno tieto siitä, että juhannusaattona 1917 niin tätä lähdettiin tekemään tunnelia molemmista päistä. Ja juhannusaattona 1917 poranpäät kohtasivat toisensa tuolla keskellä tunnelia ja suuntiman virhe oli 20 senttiä. Se ei ole paljon. Ei oo. Sen kun miettii, että sinä aikana kun on laskettu mittasuhteita ja on tehty linjaus, niin se on huippuluokkaa. Joo, ja mä oon nähnyt jotain vanhoja kuvia, että siinä ei ole hirveän isoja työkaluja ollut tässä ei kuitenkaan, ole, kun on tehty. Sitten valaistus on ollut sellaista ja siellä on ollut häkää ja siellä on ollut kaikkia. Ja ensi alkuun hevosvetoisilla kärryllä vedettiin tätä mursketta täältä, isoja kallionlohkareita tuonne noin puoli kilometriä tuonne päin, mistä tehtiin sitten ratapenkertä. Edelleen ne kivet löytyvät sieltä ja sitten itselle on semmoinen hieno muistikuva tästä, kun tässä tunnelilla oli ovet. Eli talveaikaan pidettiin sitten ovia aina kiinni, kun junat oli mennyt. Eli että siellä pysyi lämpötila, koska siellä oli sitten niitä jääongelmia. Ja tässähän hienoja suuntauksia sitten tuonne päin, kun mennään, missä näkyy noita polkupyöriä. Noilla kohdilla oli semmoinen vahtitupa. Okei. Okay. Tuli oltua aina isän kanssa joskus paljonkin aina töissä. Ja oli hienoa, siellä sai sitten nostaa, siinä oli tietyt asiat, mitä piti tehdä. Siinä oli semmoinen varmistuslukko ja opastin turvalaitos. Ja siellä sitten tuli tietynlaiset avainsysteemit ja saatiin sitten, siellä oli semmoinen kampi, millä saatiin siipi nostettua ylös. Eli silloin oli junalle reitti selvää tunnelin läpi. Ja hieno pointti oli tuossa, kun siinä puhelimeen vastattiin, niin täällä vastattiin, tämä on itäpää ja tuolla Haapadodon puolessa on länsipää, niin täällä vastattiin puhelimeen, kun soittivat junan lähettäjät tuolta, niin itä kuuli. Se oli hieno pointti. No niin, hyvä.